Hyi saakeli. Menipä muuten justiinsa kylmät väreet. Pikkukuvakkeessa näkyi mörkö. Niin kuin hyvin monella suomalaisella lapsella, niin mullakin mörkö on aiheuttanut suurin piirtein elinikäiset traumat. Kiitos Muumilapsen tarinoiden. Lastensarja, kyllä. Että joo joo, saas nyt nähdä sitten, että minkälainen mörkö tulee olemaan tässä sarjassa. Jaha, ja muuli. Lähettäne. Poliismestari vai... Mikä nyt on? Saatte. Okei, toi oli jo aika kriipiä kanssa. Ensin tuli tää kuuluisa huuru, mikä tulee yleensä, koska mörkö on niin jäinen. Ja sitten sieltä keskeltä näkyy tuijottavat silmät. Well done, Muumilaakso! Jääkaappi? Mistä lähtee muumeilla ollut jääkaappi? Niin! Me tarvitsemme villiä ja vapaata elämää. Lähdemme vain kahdestaan, nyt heti, ilman kaikkea turhaa päiväistä. Ai Muumipeikko. Jaha, mun papalla on... Mun papalla on se vaihe meneillään. Mutta älä huoli. Palaamme viimeistään aamuun. Missä risuits esiliinas? Hyvin outo nähdä muumien maailmaa Essua. Oikein hyvin. Täällä. Talossa. Oh come on, ei siellä voi olla noin pelottavaa. On ihan kirkas päivä. Minun piti tehdä muu. Sinä avasin sinua hakemaan kellarista luumuhilloa. Hilloa? Se on painavaa hilloa. Minkä makuista? Luumuhillo maistuu luumulta. Mulla Pekko tietää mistä naruista vedellä. Kun kyseessä on nipsu. Et oo tosissas. Huono idea. Mitä sinä teet? Todella huono idea. Juosta silmät kiinni, rappuset alas. Päästä irti. Valmiina? Olen. Yksi. Ei. Kaksi. Kolme. En suostele. Ei se nyt noin kauheeta voinut olla. Ja nyt meillä on hilloa. Väitätkö, ettei toi mukaan koskaan käynyt teidän talon kellarissa? Hirviöitä, no, joo. Eiköhän lähdetä hirviöjahtiin! Jos te pelkäätte talon kellariakin, niin miten te kuvittelitte nappaavanne jonkun peikon tai mikä hirviö nyt sitten onkaan? Mun mielestä on niin oudon näköinen ilman Essuaan. Todella mahtava saalis. Jaha. Tarvitsetteko apua? Nuska Moikkonen. Niinpä tietenkin. Ketä te pakoilitte? Jättikokoista metsäpeikkoa. Ei sellaisia ole. No kyllä takuulla on. Katso noita jälkiä. Niillä on isot nenät ja harpaat. Ja valtavat jalat. Minähän nuo jäljet. Ai, näillä löytämilläni kengillä. Jaha. Mitä? Mistä sä noin löysit? Millaista on kulkea jonkun toisen kengissä? No millaista se oli? Epämukavaa. Ihan taatusti. Varsinkin tuon kokoisilla popoilla. Muumilaaksossa ei ole hirviöitä. Ei ole mitään muuta pelättävää kuin pelko itse. Pelko no. Ja
Oh yeah. Todellakin mörköä kannattaa pelata. Ehkä ne turhat kohteleisuudet voi unohtaa tuossa kohtaa. Luuletteko te olevan ne vaan teltassa turvassa? Jep, mörkö hakeutuu kaiken valon ja lämmön lähelle. Tämä on aika kuumottava. No okei, jäätävä tilanne. Missä mörkö on liikkunut. Sinä jäädyt! Kuten vielä jäätyvät isä ja äitikin. Me autamme. Nekö? Hyvä on. Jää tänne. Yksinäsi. Hyvin motivoitu. Okei, joo. Nyt ei ehkä ihan taas tunnelmaan sovi tää musiikki. Joo, halutasi. Ja laulua. Joo, hyvä, että teillä on hauskaa. Sillä välin kun mörkö on matkalla kohti mun mamma ja mun papan leirinuotiota. Mörkö on hyvin nopea ollut liikkeissään. Ottaen huomioon kuinka hitaasti se meni kuitenkin tuossa aikaisemmin. Nipsu, hei, come on! Joku raja sillä ahneudellakin. Minun kultakaivokseni, ja sitä paitsi minä olen nopein juoksija. Tuosta ei kyllä tule mitään. Samaa mieltä. Minne sinä menet? Pelastustehtäviin! Ahaha, jaha. Takaperin juoksua. Mitä se sanoo harjoitelleensa tässä aiemmin? Selittämään ollenkaan. Siinä on outo otus. Ei niin. Hän tosiaan teki sen. Okei, noin läheltä katsottuna mörkö on aika symppis tässä sarjassa. Ja nyt siitä tuli surullinen. Mitäs me voin vaan jättää niitä lamppuja siihen? Sinne merille vaan. Eipä siinä mörön on helppo seurata. Entäpä jos hän vain etsii vähän lämpöä elämäänsä? Mutta mahtaako koskaan löytää? Niinhän se rankka tekee.
varmaan jo sikeästi omassa mukavassa vuoteessaan. Päivä. Paineellista. Huomenna siivoan koko talon perusteellisesti. Autatko? Sää siivoat. Yleensä mamma tekee kaiken. Jaha. Okei, pakko myöntää, että mä oon aika vaikuttunut tästä jaksosta. Mitäkä ne oli Mörön tähän tuonut? Se ensiesityminen kyllä toimii ihan hyvin. Samalla tapaa kuin siinä vanhassakin sarjassa aika näytettiin vaan sitä, että kaikki maisema siinä ympärillä vähän niin kuin meni jäähän. Ja no, vanhassa näytettiin pikkusen ehkä jotain Mörön helmaa juurikin. Mutta tässä sitten puolestaan näytettiin se silmät sieltä kaiken sumun ja kylmän keskeltä. Mikä oli aika karmivaa omalla tavallaan. Ja itse asiassa toi ääni, mitä Mörkö tässä jaksossa piti, niin se kuulosti ihan silleen kivalta jopa. Se oli semmoista vähän niinku, ei nyt ihan laula, mutta semmoista hyminämäistä. Hyvin semmoista haikeeta ja no, en osaa sanoa ihan tarkalleen, mutta sekin nyt toimi joo. Sen sijaan, että tuossa vanhassa Muumilaakson tarinoissa se piti vaan semmoista örinää, niin tässä se vähän poikkesi siitä. Ja pakko myöntää, että kun tuossa Muumilaakson tarinoissa, niin ne sen tässä oli suht lailla turvassa. Kaikki oli siellä muumitalon sisällä silloin, kun Mörkö tuli paikalle. Ja nyt tässä jaksossa mun Peikko ja Nuuskamurkko ja Nipsonin ne joutui telttaan piiloutumaan, missä Mörkö oli melko lailla lähestulkoon kosketusetäisyydellä. Niin se oli aikas. Oli tossa vähän niitä outojakin kohtia, kuten esimerkiksi, että teltan kannattimet jäätyi ja Nipsu vaan menee ja törkäsee kielensä siihen. Vaikka he ovat semmoisessa hyvin jännässä tilanteessa, niin toi oli tämmöistä kömpelöä komiikan hakemista. Samoin sitten se, kun ne lähti Mörön perään sinne rannalle. Se meni semmoitteeksi oudoksi luisteluksi siinä taustamusiikkinsa kanssa. Se oli vähän turhankin ehkä pelleilyksi meni sekin kohtaus, kun ottaa huomioon, että he ovat tosiaan Mörön perässä, yrittää estää pahinta tapahtumasta. Mutta joo, pakko sanoa, että alkupään kevätlaulujaksoon lisäksi, niin tää taitaa olla mun lemppari näissä tähän mennessä. Ja nyt mä sitten kuvittelen taas kaikkea hienoa, kun parvekkeen ovi on auki ja tuolta ulkoa tulee kylmää viimaa tänne sisälle pikkuisen ja siellä on myös pimiää